Moikka! Tosi kiva, että päätit katsoa tämän videon. Sua olisi ollut paljon kivempi nähdä toki livenä, mutta tämän erikoisen koronatilanteen takia me ei voida nähdä perinteisissä kevätkirkoissa, niin sen takia me ollaan tehty Tuomiokirkkoseurakunnan työntekijöiden kanssa sulle tällainen pieni kevättervehdys. Mun nimi on Anju ja mä oon miettinyt Nanan ja Hannan kanssa meille tärkeitä sanoja. Sellaisia sanoja, jotka auttaa elämää vähän enemmän sovussa muiden kanssa. Mä valitsin sanan lempeys. Mä ajattelen, että meidän on hyvä suhtautua toisiimme lempeästi, nähdä toisissa se hyvä, ainutlaatuinen ihanuus. Ja myöskin silloin, jos me jotenkin tehdään virheitä tai mokataan, niin osattaisiin myös suhtautua lempeästi silloinkin toisiimme. Mun sana on ilo ja mä oon tosi iloinen ihminen ja mä tykkään jakaa iloa mun ympärillä oleville ihmisille, mutta mä huomaan, että mun on tosi vaikea välillä olla iloinen toisten puolesta, jos mä saan niiden elämään jotain sellaista mahtavaa ja hienoa, mitä mä olisin koosti toivonut mun omaan elämään. Mä valitsin mun sanaksi kärsivällisyys. Se on mulle haastavaa ja joissain asioissa mä oon enemmän kärsivällinen kuin toisissa. Mä oon esimerkiksi kärsivällinen puutarhan hoitaja. Tajuan, että kun mä istutan siemeniä, niin sit ne ei olekaan seuraavana päivänä valmiita kukkia tai kasveja. Sit mä oon ehkä kärsimätön mun sisarusten kanssa tai mun läppärin kanssa, jos kaikki ei mene niin kuin mä toivon. Mutta mä uskon niin, että kärsivällisyys tuottaa parempia ihmissuhteita, kun me muistetaan olla kärsivällisempiä itseämme kohtaa ja muita kohtaa. Me toivotaan teille kaikille rakkautta, iloa, rauhaa, kärsivällisyyttä, ystävällisyyttä, hyvyyttä, uskollisuutta, lempeyttä ja itsehillintää. Ihan jokaiselle teille kaikille, meille kaikille ja meidän kaikkien perheille myöskin. Kiva, että viihdyit meidän seurassa tämän muutaman minuutin. Ja vielä ennen kuin karkaat kesälomalle, niin voit kyllä hyvin taputtaa ittees olkapäälle, että sä selvisit tästä ihmeellisestä, erikoisesta keväästä. Ihan huolimatta siitä, olitko opettaja, oppilas, reksi, kuka tahansa koulun henkilökunnasta. Nyt niin kuin ansaitsee hyvän taputuksen. Hyvä me! Hyvää kesää! Toivottavasti nähdään pian!